Joo, meistä tulee sitten sukulaismiehiä. Se onkin hyvä syy pysyä väleissä. Mä uskon, ettei mitään välirikkoja enää tapahdu. Veri, se on vettä sakeampaa. Tämä jotenkin muistaa, että sulla on joku sen kerran mennyt kuule sukset ristiin noiden sukulaisten kanssa. No tota mä en kestä ollenkaan, mutta nykyään meillä poikien kanssa on semmoista tasaisen auvoista, jos vähän liioitellaan. Niin. Päästään sitten ukot työntelemään noita lasten rattaita sulassa sovussa. Sinähän se tässä varsinainen ukko olet. Oikein iso isä. Kyllä. Ala onko 70. Varo vaan, ettei lonkka mene sijoiltaan. Se on parempi jättää toi venyttely nuoremmille. Jaa. Tää on laiteloitten kulta-aikaa. Ressusta tulee isä ja Kallekin on taas takas töissä. Niin sä kerrotkin, että se lähti sairaalaan hattukourassa. Joo, se tekee tänään ensimmäistä yövuoroa. No, se on hieno homma. Joo, tää on uusi alku koko Laitelan porukalla. No niinhän se vähän tahtoo olla meidänkin porukalla. Kun sais tuon Severi vielä armeijaan, niin kuule, olisi pullat hyvin uunissa. Hei, noista pullista tuli mieleen, että poikkeapa Delisvosta pulla kahville. Tän juhlan kunniaksi. Pulla maistuu aina, varsinkin leikin jälkeen. Tää on nyt sit viimeinen. Äläkä sä putoa enää yhtään mihinkään.